Tarinatalli. Moi, mä oon Noora ja tänään kuunnellaan Kylillä puhutaan podcastia. Mä oon tänään yksin täällä, koska Karo, mun haastatteluparini, on poissa, mutta toivotaan, että tää menee maaliin tälleenkin. Meillä on tänään vieraana ex-kankaanpääläinen ohjaaja Viivi Huuska. Tervetuloa. Kiitos. Ihanaa, että sä pääsit tänne. Ja missä on Karo? No, Karo lähti Dolomiiteille. Hyvä hänelle. Mutta täällä me ollaan, meille tulee ihanaa. Kyllä. Meillä on ollut vähän tapana aina aluksi kysyä, että mistä päin sä tulit tänne. No mä tulin tuosta Ullan linnasta Helsingistä. Ei, mäkin tulin sieltä. Nice. Taksilla tultiin peräkkäin. Hyvä. Mutta kun rahaa on, niin ei niin. Mutta siis hyvä. Sieltä mä nyt tulin. Että siellä mä nyt asustelen tällä hetkellä. Ja ootko sä Kankaanpäässä käynyt nyt hetki? No oon mä kyllä käynyt. Mä olin nyt tuossa pari viikkoa sitten. Että mä olin ihan vaan rauhoittumassa, sienestämässä ja sitten näkemässä mun perhettä. Että kyllä mä niin kuin oon nyt aika yllättävän paljon käynyt Kankaanpäässä. Että tuntuu, meillä on mökki siellä, me omistetaan mun veljen kanssa mökki. Niin, ja kaikki mun koko perhe asuu siellä lukuun ottamatta mun veli. Niin on se kyllä ihanaa aina mennä sinne ja jotenkin maadottua ja sitten samaan aikaan niin kuin jotenkin, niin mä kyllä nautin siitä. Hyvä. Yhä. Ja siis mun on pakko sanoa heti nopeasti, että mä nautin, kun mä kuulen ton kankaanpääläisyyden sun puheessa. Kuuluuko se? Vähän, kun mä oon kuitenkin itse muuttanut jo melkein 19 vuotta sitten pois. Tiedätkö, että mulle ei ehkä, no en mä tiedä. Niin, moni sanoo, että mä kuulostan mun siskolta ja varsinkin kun mä oon vihanen, niin sit mulla tulee joku kankaanpääläisyys ehkä esiin. Ehkä herkästi tällaisissa erilaisissa tunnetilaissa, niin kyllä. On se sellainen lapsuuden kyllä. minä. Jos sä kuvittelisit, että sä olisit nyt vaikka tänään ollut siellä Kankaanpäässä, niin mitä sä luulet, että siellä kylillä olisi puhuttu tänään susta siellä toripäivillä? Luultavasti paskaa. Että mä luulen, että siis ihanaa, jos olisi jotain ihanaa, mutta niin mulla oli yksi semmoinen mä sain joskus joltain screenshotin Suomi 24 ja siellä puhuttiin kankaanpääläisistä ja siellä luki joskus, että Crystal Snow ja Viivi Huuska on pahinta, mitä Kankaanpäälle on tapahtunut. Niin mä luulen, että tasaisesti paskaa ja sitten, ja siis tää nyt on silleen puoliksi vitsi, mutta kyllä pienet paikkakunnat myös on sellaisia, että ihmiset haluaa kovasti puhua toisistaan. Ehkä myös hyvää, mutta aika paljon myös spekuloida kaikenlaista, niin ehkä mä vastaan paskaa. Joo, mä kyllä tunnistan ton, tai että ehkä itsekin ajattelee silleen, että tällainen pikkupaikkakunnalla niin herkästi se on silleen vähän negatiivissävytteistä, mitä se puhe on, mitä siellä kuulee. Tuntuu, että ihmisillä ei välillä ole muuta tekemistä kuin... Niin. Mä luulen kanssa, että me halutaan niin jotenkin vakoilla toistemme elämää. Kyllä. Ja näin, mutta kyllä siellä varmasti jotain ihan kivaa. On varmasti. Kyllä siellä on ihmisiä, jotka osaa niin toisten menestyksestä ja onnesta iloita myös. Se on hyvä. Kiva kuulla. Otetaan vielä tähän alkuun muutamat tällaiset pikakysymykset. Nämä on ihan tällaisia rentoja ja sanot, mitä sulla tulee heti ekana mieleen. Mulla on näitä 10 kappaletta tässä ja no, mä luen nämä kaikki nyt sulle, kun ei ole sitä toista pari vuorottelee. Mutta aloitetaan näissä. Pohjois-Satakunta. Kiinnostava. Lempipaikka. Metsä. Lapsuus. Vaihteleva. Menestys. Vahinko. Esikuva. Isä. Unelma. Rauha. Mikä saa sinut syttymään? Seksi. Ehkä, en mä tiedä. Seksi- ja skifi-elokuvat. Kuulostaa tosi häiriintyneeltä, mutta joo, tuli nyt ensin, kun syttymään on niin voimakas. Joo, sori. Mikä saa sinut suuttumaan? Pitää jotenkin nopeasti. Ehkä nykyinen hallitus ja nämä tämänhetkiset sodat. Kyllä, saa mut aika vihaiseksi. Drag queen. Äiti. Vittu.
No vitusta tulee mieleen siis lempinimi. No niin, tosi hyvin meni nämä vastaukset. Siis ihan mielettömät. Mä olin ihan superhyvät. Joo. Tässä oli tälleen, että sä voit sitten kuunnella noista jaksoista, kaikki muutkin on vastannut näihin 8 ekaa, ja nämä 2 oli vaan sulle, niin kuunnella mitä muuta vastailla. Ihana. Mutta mietitään vaikka sitä, kun vähän jo puhuttiinkin tuosta Kankaanpäästä, että oot tosiaan sieltä kotosi. Onko sä ihan syntynyt Kankaanpäässä ja asunut koko lapsuutesi siellä? Mä oon syntynyt Kankaanpäässä jo 89 vuonna ja oon siellä sitten varttunut siihen asti, kun mä täytin 16, että mä lähdin sitten lukioon Vantaalle. Millainen sun lapsuus oli? Sä sanoitkin tuossa, kun noissa pikakysymyksissä, että vaihteleva, niin millainen sä muistat sun lapsuutesi siellä Kankaanpäässä? No mulla on ollut silleen niin kuin ihana perhe, että meidän perhe on ehkä sillä tavalla ollut aina, me ei olla semmoinen niin kuin taiteilijaperhe, että mun vanhemmat esimerkiksi ei ole taiteilijoita, mutta mä oon nähnyt aina, että he ovat niin kuin energialtaan taiteilijoita. Tai mun isoisä on hyvin äänekäs ollut ja silleen tunnettu hahmo Kankaanpäässä. Ja näin, niin sit mä näen, että meidän perhe on tosi ollut silleen tukeva ja jotenkin läsnä mun kaikessa tekemisessä. Mutta sitten ehkä tavallaan kouluikäisenä, niin sitten tavallaan huomasi, että ei ole ehkä kuitenkaan täysin siinä, että tuli semmoisia niinku toiseuden kokemuksia jotenkin siitä, että huomasi, että kiinnostaa ehkä erilaiset asiat, mitä ihan niinku lähimpiä ystäviä kiinnostaa. Mä olin verrattain silleen aika ujo ja piilottelin hirveästi niinku itseäni ehkä, että mulla oli paljon semmoisia, tai koin, että oli hyvä hankkia semmoisia ystäviä, jotka vie enemmän tilaa ja huomioita kuin minä itse, jotta ei sitten joudu vaikka jonkun ikävien asioiden kohteeksi. Sitten se oli niinku vaihtelevaa se tunnetila siitä, että miten mä kuulun tähän yhteisöön ja että haluanko mä olla täällä, että palveleeko tämä jotenkin, että mä huomaan, että mulla oli silloin lapsena jo tosi vilkas mielikuvitus ja sitten mä huomasin, no Kankaanpää on siitä ihanaa, että meillä on tosi paljon taidetoimintaa ja se on ihan mieletöntä ja se on yhä siis mun kummityttö käy taidekoulussa ja se on mun mielestä aivan sairaan kaunista ja ihanaa ja lapset tarvii taidekasvatusta. Niin sitten on saanut sellaista niin kuin taidekasvatusta ja siellä mä huomasin tosi paljon niin kuin semmoisia asioita, että siellä mä koin itseni vapaaksi mistään statuksesta ja siitä semmoisen niin kuin pienen paikkakunnan, ehkä kun kaikki tuntee toisensa, niin sitten siinä tulee helposti semmoinen, että leimaudutaan, jos sä oot vähänkään erilainen tai sä oot jotenkin poikkeava siitä niin kuin laumasta, niin sit sä oot tavallaan helposti kohteena, mutta itsehän nyt niin kuin sinänsä kuitenkin aika hyvin nautin semmoista, että olen terve ja hoikka ja ollut aina ja mitä muuta, urheilullinen, niin kuin tämmöisiä asioita, että pääsee silleen suht helpolla, mutta että tommoiset asiat on niin kuin ehkä vaikuttanut tosi paljon siihen mun lapsuuteen sitten se ulkopuolinen asia, että perheessä mä koin tosi paljon niinku semmoista nähdyksi ja kuulemisen tai niinku, että oon tullut nähdyksi ja kuulluksi tavallaan tosi hyvin. Kahden pitkä vastaus. Ei se haittaa, se on hyvä, että puhut. Mitä olin kysymässä? No, joka tapauksessa siitä olin sanomassa, että se just tällaisella pienellä paikkakunnalla niin on just vaikeaa, jos on yhtään niinku taiteellinen persoona tai millään lailla niinku erilainen tai ettei ole sellainen perusmassassa menevä ja tälleen, niin se on niinku hirveän vaikeaa, koska siellä on niin vähän myöskin ihmisiä ja sun ikäluokkasi, ikätasoisia ihmisiä, niin erottua siitä tai silleen, että harva uskaltaa niinku olla oma itteensä silloin ala-asteiässä vaikka ja sitten tuleekin niin kuin paljon vanhempana ongelmia siinä, kun ei ole tavallaan pystynyt elämään sellaista oman näköistä elämää. Et toi on varmasti niin kuin sellainen pienen paikkakunnan haitta. Joo, ja mä näen niin kuin, no erityisesti mä kyllä vielä kun muistoissa elän, niin et kokee, että se ala-aste vielä oli niin kuin silleen tuntui suht niin kuin jotenkin, että ihmiset ei ehkä niin helposti vielä tunnista sitä
niin että ollaan aika nuoria lapsia tai pieniä lapsia, niin ei ehkä tunnista sitä, mutta sitten kun mennään yläasteelle, niin semmoinen tosi iso niin kuin laumautumisen kulttuuri on pienissä paikkakunnissa, jolloin silloin kun sä erotut siitä laumasta ja massasta, niin silloin sä joudut niin kuin targetiksi tavallaan, että sit sä joudut kohtaan niin kuin silleen, erilaisia asioita, niin kuin, mitä mä oon aina ihmetellyt tosi paljon myös sitä tavallaan väkivallan kulttuuria myös, niin kuin, että monet mun helsinkiläiset ystävät on niin kuin järkyttyneitä siitä, että on saanut vaikka hakkausuhkauksia yläasteella. Että tullaan niin kuin, että ihmiset, ja se ei niin kuin ole perustunut mihinkään tavallaan. Että se on perustunut vaan siihen, että sä häiritset tai oot jotenkin liikaa, että sun energia on liikaa tai joku sussa on niinku liikaa ihmisille. Ja siinä on mun mielestä semmoinen asia, mikä on niinku tosi haitallista tavallaan nuorille yläasteikäisille, että sitten niinku uhataan, mikä viikonloppu niinku hakataan ketäkin ja sitten ehkä aikuisiellä myös nämä tietynlaiset ihmiset, jotka itse sitten vaikka yläasteella on kohdannut mua selkeästi tai silleen vanhempia, niin on tullut sitten jälkeenpäin pyytää sitä anteeksi, mikä on tosi iso teko, että ihmiset tulee. Ja mä en ehkä halua olla liian negatiivinen, mutta että mä haluan vaan, että jos tätä kuuntelee jotkut nuoremmat tällä hetkellä yläasteella tai lukioissa olevia, että se ei tule kestään niin kuin ikuisesti. Että myös sä voit tehdä niitä omia päätöksiä, että kenen kanssa haluat olla ja missä tiloissa sä haluat olla. Että se yläaste on niin kuin rankka aika. Ja kyllä mä koin sen, niin kuin, että mä halusin vaan niin kuin peittää ja piiloutua monesti. Että sitten mä huomasin, että ala-asteella mä vielä jotenkin, mutta sitten taas urheilun kautta esimerkiksi mä oon urheillut aina ja kokenut olevani siinä hyvä, niin sitten siellä mä en halunnut piiloutua. Siellä mä halusin niinku päihittää kaikkea olla jotenkin. Niinku. Mutta joo, toi on tosi hankala. Mutta ehkä niinku nykypäivänä niin ajattelisin, että on vähän erilainen maailma, jos miettii Kankaanpäätäkin, että siellä ei ehkä ole noin pahaa tilannetta yläasteella. En tiedä. En mä tiedä. Mutta mua vähän pelottaa. Niin mä toivoisin, että ei, että tavallaan esimerkiksi tämä meidän niinku digitalisoituminen ja sosiaalinen media, että joo, että siinä on myös hirveitä puolia, koska sitä voidaan käyttää välineenä, mutta toivoisin, että ihmiset oppisivat niinku sen niinku ymmärtämään sitä erilaisuutta, että mua on vaikka kiehtonut tosi paljon niinku, tämmöinen niinku termi kylähullu, että siellä on aina sitten, että sieltä nousee jotain tämmöisiä ihmisiä, jotka on jotenkin täysin vastavirtaa ja ovat tehneet sitten niinku omia ratkaisuja ja on tietynlaisia taustoja, niin siinä on jotain tosi kiinnostavaa, että sitten, että sä saat semmoisen niinku maineen, että joku on kylähullu, niin siinäkin jotain tosi kiinnostavaa tavallaan, että miten se siinä yhteisössä sitten, niin kuin, että sinä et ainakaan ole osa meitä tavallaan, että sä oot hullu. Mutta joo, toi on kyllä niinku hirveetä, tai muistelee niinku omaakin lapsuutta, niin siellä oli niitä muutamia ihmisiä, niin tai niinku, että kun et sä voi olla oma itse siellä, tai siihen aikaan ainakaan voinut, että olisi kyllä kiva tietää, että millaista se on nykypäivänä siellä yläasteella niin, Kankaanpäässäkin. Mutta sitten niinku puolustukseksi tavallaan siitä, että ei se ole vaan hirveä, että mä koen nyt ylipäätään teini-ikä. Että sähän haluat peittää, sä haluat tulla esiin, sä haluat näyttäytyä oikeassa seurassa, jotta sä tulet nähdyksi ja kuulluksi. Niin tavallaan, että se liittyy myös siihen, että me ollaan teiniässä, että ihmisten kehoissa tapahtuu niin paljon asioita myös. Että sitten tavallaan, että se on ihan päivän selvää. Mä oon välillä miettinyt sitä, että miten me voidaan pyytää yläasteikäisiä meneen kouluun 8, koska sun keho kehittyy niin ihan valtavan nopeasti. Ja mä en nyt sano, että pitäisi olla silleen 12 joka aamu, mutta tavallaan, että me niin kuin teiniässä ja nuoret niin kuin kehittyy myös tosi paljon ihan fyysisesti ja se vie tosi paljon energiaa. Mä ymmärrän, meidän pitää oppia vastuuta heti jo tosi nuoresta, mutta tavallaan noin kiinnostavia asioita ja sieltä sitten sitä identiteettiä paljon niin kuin luodaan sit niin kuin siihen, että miten sä, niin, että missä sä haluat olla, kenen kanssa. Kyllä. Ja näin, mutta kyllä mä itse tiedostan niin kuin sen, että se taide on ollut ehkä itselle sit Kankaanpäässä, että mä oon käynyt paljon niin kuin urheilun lisäksi tietenkin niin kuin taidetunneilla ja savikerhoissa ja siellä on ollut ihan valtavan osaavia ja inspiroivia ja jotenkin tosi vallottavia ihmisiä, jotka on sitten tuonut sitä turvaa, että okei, että tämä on niin kuin vapaa alusta,
jotenkin ilmaista itseään, että kukaan ei täällä katso minua niin kuin jotenkin paheksuen tai jotenkin silleen arvioiden mun statusta, vaan että mä voin tehdä ja luoda. Niin se on ehkä myös osa syy, miksi mä teen nyt, mitä mä teen, koska silloin mä voin niin kuin irtisanoa itseni jotenkin silleen, että mä voin olla vapaa niin kuin siinä tilassa. Onko se taide ollut sulla tai ootko sä käynyt siellä taidekoulussa jo ihan niin kuin ala-asteiästä asti vai onko se tullut vasta vanhempana siellä? Joo, kyllä mä oon ihan lapsesta asti niin kuin piirtänyt ja sitten aloin niin kuin hyvin pienenä maalaan ja tekeen savasta. Mä oon ihan paskamaalaan siis niinku, ja mä muistan, että mun kuviksen opettajat yläasteella, ei kutosella, oli siis täysin järkyttyneitä, kun mulla silloin aihe niinku alkoi tämmönen mun, niinku, että mä halusin tosi paljon niinku vastarintaa jo silloin. Tai jotain semmoista, niinku, että mä muistan, että mä oon ehkä 10-11, kun se on alkanut ekan kerran, että niinku semmoisia pieniä jutulla, että mä tein niinku tämmöisiä niinku paholaisen kasvoja ja semmoisia niinku savesta, semmoisia isoja sarvipäitä. Ja sitten meidän opettajat on niinku aivan täysin järkyttyneitä. Mun mielestä se oli vaan niinku ihan mahtavaa. Ja meidän äiti oli vaan se, että okei. Ja mä muistan, että mä oon ollut vappuna siis ala-asteella just paholainen. Et koska mä vaan halusin sen, että mä en halua kuulua niinku massaan. Mä en halua, että mut nähdään jotenkin samalla tavalla. Et siellä alkoi ehkä semmoiset pyristelyt niinku sitä vastaan, kunnes sit piti yläasteella ehkä vähän niinku toppuutella sitä, koska se ei ollut enää mahdollista, koska oli niin paljon sit niinku vastarintaa ehkä. Milleen sä koet Kankaanpään olleen niin kuin silloin sun nuoruudessa noissa harrastusmahdollisuuksissa mukana, että on Kankaanpää tarjonnut hyvin erilaisia, varsinkin tämän taiteen saralla, niin erilaisia harrastusmahdollisuuksia? On. Ja siis mua jopa liikuttaa se tällä hetkellä, koska siis mä oon saanut harrastaa niin paljon. Se, että mun vanhemmat on antanut mun harrastaa, että mulla on ollut mahdollisuus, että mua viedään kaikkialle, koska mut Kankaanpäässä on ollut ihan mielettömät mahdollisuudet. Ja yhä tiedän, että siellä on niinku, taiteen tekemisiä kesäleirejä. Niinku, että mä muistan, että mä oon siis just maalannut, tehnyt savesta, mä oon niinku tehnyt mattoja kesäisin. Mä oon niinku pystynyt toteuttamaan sitä tosi vahvasti ja niin kuin myös Kankaanpään taidekoulu on yksi asia, mihin voidaan mennä, koska se on hieno instituutio ja se on niin mahtavaa, että meillä on se. Plus, että millaisia ihmisiä sitten voi meidän kylille. Se on ihan mahtavaa. Mutta sitten tavallaan urheilun saralla, että mä oon niin kuin yleisurheilu, uinut, kilpaa, tanssinut. Ja tavallaan mustahan piti tulla tanssia alun perin. Ja mäkin muistan niin kuin, just nuoruudesta, että sä tanssit. Ja se, että mä en ollut ikinä käynyt siis tavallaan semmoisilla niin kuin nykytanssitunneilla, että se oli ihan puhtaasti niin kuin Kankaanpään naisvoimistelijoiden pohjalta, että se oli niin kuin enemmän showtanssia ja tällaista, ei niin ehkä jotenkin akateemista tanssia, mutta että silläkin opilla pääsin sitten tonne tanssilukioon Mantaalle Vaskivuoreen, mutta aivan mielettömät mahdollisuudet ja siis mä oon siitä ikuisesti kiitollinen, koska mä tiedostan myös sen, että se mun urheilija-identiteetti, mikä mulla oli tosi voimakas lapsena ja se oli myös toinen mun turvasatama, niin se on kyllä yksi osa syy, miksi mä pystyn tekemään mun töitä tällä hetkellä niin päättäväisesti ja osaavasti ehkä kun mä koen tekeväni. Että se on antanut sellaista kuria, että mä olin tosi tosissaan jo lapsena. Että mä muistan, että Matti Koota, hieno mies ja hienoa, että hän on niin kuin mitä kaikkea hänkin on tehnyt, niin mä oon hänen kanssaan siis juossut kilpaa siis lapsena. Hän oli mua vuoden nuorempi ja poika ja mä olin hän silleen, että ihan sama. No kumpi teistä voitti? No siis mä itse asiassa, me puhuttiin tästä just baarissa Matin kanssa, kun me nähtiin. Ja sitten mä sanoin, muistatko sä hei, kun että me ollaan juostu kilpaa se todellakin. Mä luulen, että me oltiin aika tasaisia siinä kohtaa, mutta me oltiin tosi pieniä. Mä luulen, että me oltiin jotain 4-5. Ehkä se on silleen muistoista lähtenyt se, että kumpi voitti. Niin, juuri näin. Mutta molemmat ollaan voitettu ja ehkä eri saroilla, mutta todellakin. Miten sit sä muutit tosiaan lukioon Helsinkiin? Joo. Niin kuin Vantaalle itse asiassa tuonne Martinlaakson tai Myyrmäessä se lukio oli, mutta sinne mä tulin sitten. Ja se oli ilmaisu? Se oli niin kuin tanssitaiteen linja, että se oli puhtaasti sellainen. Niitä oli 3 Suomessa, mä hain kaikkiin, koska mä halusin pois Kankaanpäästä. Ja plus, että koin, että haluan tanssia opiskella, niin halusin hakea, niin hain Helsinkiin, Kuopioon ja Vantaalle. Ja sitten pääsin tavallaan Kuopioon ja Vantaalle, mutta sitten päätin tulla Vantaalle. Tuliko sulle missä vaiheessa toi idea nuoruudessa, että sä haluat niinku lukioon jo pois? Kyllä mulla alkoi sellainen tosi voimakas tarve ehkä sitten 13-vuotiaana.
Että minkä silloin ollaan sitten jo? Ollaanko sitten niinku 7? No varmaan just se yläaste, että hakekaa mut pois täältä, että näin ihmiset pelottaa mua. Ei, mutta se oli ehkä semmoisia ekoja asioita, että mun veli tuli New Yorkista silloin takaisin, kun mä olin 13, niin siitä alkoi sitten se meidän yhteinen taiteen tekeminen myös, että mähän on ohjannut mun ekan drag shown Kankaanpäässä niin kuin meidän himassa mun veljelle silloin mä olin 13. Ja sitten me alettiin mä aloin valokuvaan mun veljeä tosi paljon ja sitten hän sitten taas jeesasi mua siinä, kun mä hain sinne kouluun, että me tehtiin tavallaan yhdessä se mun hakunumero ja että se oli ehkä semmoinen pelastus myös ja aika iso suunnan näyttö siitä, että mä todella halusin pois. Ja mä muistan, että mä oon istunut silloin Irkkalleri-aikoina niin kuin himassa, silloin vielä Kankaanpäässä tai kotona, miten nyt sanotaan. Niin sitten oon vaan sanonut äitille koko ajan, että keksi mulle tekemistä, että mä haluan vaan pois täältä. Että Helsingissä voisi mennä elokuviin heti kun haluaisi. Että kun mä rakastin elokuvia myös tosi paljon, niin sitten koin turhautumista. Halusin pois. Ja sitten lähdinkin aika silleen ovet paukkuen, että ei ollut kyllä hirveästi mitään läksiä. En enää takaisin. Niin. Että olin kyllä silleen, että en voi tulla takaisin. Ainakaan nyt nythän mä oon jo siitä 19 vuotta sitten, että pääsin yli, mutta mulla meni tosi pitkään sitten. Ehkä ensimmäisiä kertoja, kun mä olin 19-20, pystyy menemään vasta baariin niin kuin Kankaanpäässä, koska mä jotenkin koin semmoista angstia sitä paikkaa kohtaan ja ehkä myös itteeni tai silleen, että sitten en ollut ehkä kykeneväinen mun ystävillekään antaa semmoista, että okei, minä nyt poistun ja että jotenkin voitaisiin pitää ne välit, vaan mä olin jotenkin silleen valmis vaan lähteen. Oliko sulla silloin nuoruudessa kuitenkin ystäviä Kankaanpäässä vai tai oliko jotenkin negatiivisia tapahtumia tai jotkut, jotka teki sulle tällaisen valtavan vihan, että pois? En mä luule. Siis mulla oli tosi niin kuin sillä tavalla koen, että mulla oli kyllä ystäviä ja niin kuin sillä tavalla ehkä suosittujakin, jos puhutaan niin kuin silleen, että on siitä kiitollinen. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Mä luulen, että se johtuu paljon niin kuin vaan mun omaisesta sisäisestä maailmasta. Että mä en syytä ketään, mutta mulla oli vaan sellainen olo, että mä niin kuin, että siihen liittyy paljon jotenkin häpeän tunteita myös jotenkin jännällä tavalla, että musta tuntuu, että mä en niin kuin vaan kuulu tänne. Että mulla on ihan semmoinen olo, että mä oon niin kuin ulkoavaruudesta tai jotenkin silleen sisäisesti, mutta sitten että kuitenkin pysty niin kuin toimimaan, että kiusaamiskokemuksia on niinku suuntaan ja toiseen. Että mä oon niinku suojautunut sillä, että mä oon ollut porukoissa, jotka on kiusannut ihmisiä, koska se on ja se on ihan hirveätä. Ja se on varmasti aika yleistä. Koska se on niinku selviytymiskeino, että sun on pakko olla niinku siinä, jos sä et itse halua. Ja se on yhä semmoinen, mutta sitten koen taas paljon sitä, että on mua myös niinku hyvin paljon ehkä ei fyysisesti niinkään, mutta ehkä henkisesti niin kuin painostettu vaikka niin kuin jotenkin tai nimitelty tai semmoisia asioita, että kyllä mä muistan sieltä pesiskatsomoilta ja kaikkialta niin kuin semmoisia tosi voimakkaitakin kokemuksia siitä niin kuin semmoisesta, että ihmiset heittää sulle jotain semmoisia kommentteja, mitkä saattaa jäädä vaikka sun ulkonäöstä, jotka saattaa jäädä elämään tosi pitkään. Niin ehkä sellaisia, mutta ehkä mä olin vaan, mä koin, että kun mä pääsin sitten Helsinkiin, mä olin se, että tää on niinku elämää, että tämähän on ihan mahtavaa. Ja nykyään mä olin se, että no ihan kivaa tää on, mutta kyllä mä rakastan Kankaanpäätä, että se on mulle semmoinen rauhoittumisen paikka. Ehkä jotenkin itsekkäästikin syystä, ketä oikeasti kiinnostaa. Tai silleen loppujen lopuksi, että mä ajattelen, että joku oikeasti jää miettimään mua, ei se ole mitään väliä, mutta on nykyään sen kanssa ihan sinut. Niin kuin tavallaan, että tykkään tosi paljon enää mua ja haista niin paljon käydä vaikka kaupassa niin kuin sopivissa määrin. Sopivissa määrin, mutta ennen mua ahisti vaikka mennä kauppaan ja nykyään se on ihan fine. Että niin kuin, ja sitten tuommoiset niin kuin baarit ja tällaiset on niin kuin kiinnostavia ympäristöjä, varsinkin nykypäivänä sitten, kun ihmiset tulee tietenkin paljon juttelee ja se on kiehtovaa, mutta siinä on niin kuin, se on ihan mahtavaa siis, että ihmiset on. Ja sitten niinku yllättäviä kohtaamisia sitten jotenkin. Kyllä. No miten sitten, kun sä muutit sinne Helsinkiin tai Vantaalle
Ja asuitteko te ihan Vantaalla silloin vai? Vantaalla joo, Martinlaaksossa. Ja sä muutit sun veljen luo, eli Crystal Snow. Joo, eli me muutettiin yhdessä itse asiassa sieltä, että mun isä sanoi, että voit mennä, mutta että sun veljen pitää tulla mukaan. Että mun veli oli mun virallinen huoltaja sen lukion ajan ja hoiti kaikki mun paperiasiat ja antoi mun olla vähän pidempään ulkona kuin ehkä vanhemmat olisi antanut. Mutta siis silleen, että mulla oli silti kova kuri ja siellä mä ehkä opin. Meidän äiti on ollut silleen aika jotenkin pitänyt mua jotenkin ihanasti lähellään, niin mä en ole hirveästi joutunut tekemään mitään niin kuin himassa ja sitten niin kuin imuroinnit ja tämmöiset niin kuin arkiset asiat. Ja sitten mun veli oli vaan se, että jos sä koet, että täällä tulee olemaan tällaista, niin nyt se imuri käteen ja tiedät sä. Ja sitten niin kuin, oli vaan pakko oppia niin kuin tekemään näitä tämmöisiä asioita, niin opin senkin sitten. Joo, se on hyvä, että oppii sille imuroitteen. Niin, imuroitteen ja pyykkiä. Niin. Se on hyvä. Kävikö sä ikinä siellä, kun sä puhuit, että sun veli tuli just sieltä New Yorkista, niin kävikö sä ikinä siellä häntä moikkaamassa? Tai? Joo, me käytiin siellä, kun mä olin 10, että aika pieni mä olin, mutta mä muistan silloin, mulla oli värjätty semmoiset niinku vaaleanpunaiset hiukset. Et silloin mulla alkoi varmaan tuo hiusten värjäyskin jo. Mä en tiedä, mitä meidän äiti on ajatellut tai mun perhe. Ei ne ole ikinä ajatellut varmaan, se on niinku hyvä asia. Ja nykypäivänä 10-vuotias ei varmasti niinku varmaan saa värjätä hiuksia. Mutta siis se oli värjätty ja sitten mä muistan, että kaikki oli, kun Jenkeissä taas lapset ei missään nimessä saa värjätä. Niin ne oli silleen, että onko tuo joku filmitähti, kun mulla oli sellaiset niinku pinkit hiukset ja ne luuli jotenkin, että ne on värjätty jollain, en mä tiedä. Mutta muistan, että se oli tärkeä kokemus ja meillä nyt on siis 14 vuotta ikäero. Että mun veli on ollut sitten 24, mikä on jännittävää, koska niin, että hän on asunut silloin sitten siellä. Se on varmaan tuonut sulle just sellaisen aha-elämyksen oikein se New York ja niin kun vielä enemmän vahvistanut sitä, että on tosiaan jotain muutakin ja että löytyy se oma paikka, mihinkä itse kuuluu. Joo, ja sitten mä luulen, että mun veli on kyllä sellainen turvasatama kanssa sitten, että kun me ollaan oltu aina niin jotenkin samanlaisia jo ennen kuin mun veli lähti sitten silloin New Yorkiin, kun mä olin 6-vuotias. Muistan, että mä vaan itkin, että miksi sun piti jättää mut tänne. Että kun meillä oli jo silloin, että me katsottiin elokuvia yhdessä ja tehtiin luovia juttuja, niin sitten mulla tuli sellainen olo, että hän niinku hylkäsi mut ja jätti mut tänne niinku kaikkiin heitteille. Mutta hän sitten onneksi palasi ja silloin mä olin tosi jännittynyt, kun hän tuli takaisin. Tunnenko mä häntä enää ja että voidaanko me yhä tehdä niinku niitä hauskoja juttuja. Millainen se kohtaaminen oli? Se on jännittävää, että kysyt. Mun veljellä oli päällä semmoinen niin kuin tämän oranssi itse asiassa villapaita, joka oli sellainen korkea ja sitten semmoinen pitkä trenssitakki. Hän oli laihtunut hyvin paljon, koska ei varmaan ollut rahaa syödä ja meni juhlimisen puolelle. Ja mun veli tulee sieltä meidän ovesta sisään. Mä tiedän, että joku on sitten ollut hakemassa häntä lentokentältä ja mä muistan, että mä istun pianon ääressä. Mä soitin myös pianoa nuorempana. Niin mä vaan soitan pakonomaisesti jotain kappaletta, koska mä olin niin jännittynyt, että mä en pysty katsomaan häntä silmiin. Ja sitten mä vaan soitan niin kuin ihan uudestaan sitä kappaletta ja sitten mun veli sanoi, että voisit vaan moikkaa. Ja sitten mä menin ihan silleen todella jännittyneenä moikkaan. Ja siitä sitten aika nopeasti lähti, mutta kyllä mä olin tosi jännittynyt ja ehkä itkin aika paljon myös, kun hän tuli takaisin, koska hänen piti tulla tekemään siviilipalvelus, mikä oli upeata. Mutta se oli niin kuin pakko. Onhan se tuossa iässä tai tohon aikaan niin kuin hyvin paljon eri asia, kun nykypäivänä lähtisi, niin tähän puhuisitte koko ajan jotain WhatsApp-videopuhelua tai FaceTimea ja tällainen ei silloin ole pystynyt. Se on niin kuin oikeasti sellainen ero. Ei, mutta silloinhan oli jo tämä niin kuin Messenger. Muistatko tämä Hotmailin? Niin silloin mä muistan, että mun veli tuli kaapista ulos sitten, kun mä olin just jotain, niin kun hän tuli ennen kaapista ulos, kun hän tuli Suomeen, koska ei pystynyt käymään ehkä, tai halunnut käydä ehkä mun aikaa perheenkaavia silleen, ei ollut valmis käymään sitä keskustelua. Niin mä muistan, että hän kertoi mulle Messengerissä, että hei, kuules tällainen juttu. Ja me oltiin Ruotsissa silloin itse asiassa mun serkkojen luona. Ja sitten mä olin vaan silleen, että mitä sitten? Että en mä ole niinku ajatellut, että siinä on jotain kummallista. Kyllä. No mitä sitten, sä olit tosiaan niinku tanssiin, menit sinne lukioon. Niin missä vaiheessa sä suoritit sen kuitenkin sen tanssilinjana niin kuin loppuun asti? Joo. Meinasin tulla 2 vuoden jälkeen takaisin. Tai niin kuin toisen vuoden kohdalla puolesvälissä mä olin silleen, että tavallaan kun ei pystynyt ehkä pitämään semmoista tasoa, mitä olisi halunnut, niin
niin tavallaan kun ei ole sitä samanlaista akateemista koulutusta, niin sitten olin silleen, että tämä on niin vaikeaa, että tuntuu niin vaikealta, että on ihan niin kuin hakkaisi päätä seinään ja kukaan ei kuule. Että mä olin silleen, että en, mutta sitten mä olin silleen, että kankaan vähän en voi mennä takaisin, että se olisi liikaa. Ja sitten mä vaan nielin ja jatkoin tekemistä ja sitten Itkukurkussa. Oli paljon itkukurkussa. Missä vaiheessa sulle, oliko se koko sen lukioajan vielä sitä mieltä, että sä haluat ammattitanssijaksi? Että joo, tai no, mä sanon, että 2 vuoden jälkeen se kyllä karisi, koska mä tajusin sen, että mä oon jo sen verran sillä tavalla vanha, vaikka siis tanssijan iässä joku 17-18-vuotias alkaa olla jo niin vanha, että mulla ei tavallaan ne tekniset asiat riitä, niin sit mä tavallaan lähdin sit siirtyyn aika automaattisesti johonkin luovaan, koska mulla oli ollut ne molemmat niin kuin liikunta ja taide, niin sitten mä aloin valokuvaan paljon. Et silloin mä sit niinku lukion vikalla vuodella oli se, että no hei, uusi juttu, että nyt valokuvaus kiinnostaa, niin hain kaikkiin Suomen yliopistoihin, jossa pystyy opiskelemaan valokuvausta. No mihinkä sä pääsit? No mä pääsin Lahden muotoiluinstituuttiin, että se on ammattikorkea kylläkin, mutta pääsin sinne. Ja siinä mä menin sitten, mä asuin hetken siinä Tampereella, mä olin siellä Vuojanmaan kansanopistossa, asuin vuoden. Ja sitten 2010 aloitin sen Lahden muotoiluinstituutin ja sieltä mä aloin tekemään sitä valokuvaa ja siitä sitten pikkuhiljaa myös ohjaan erilaisia teoksia. Ja sä muutit sitten Lahteen silloin. Joo, muutin Lahteen. Helsinki, Tampere, Lahti. Mutta siinä Lahdessa oli jotain kiinnostavaa myös siinä, että sehän on tosi amiskaupunki. Ja muahan sytyttää, koska mä oon kankaanpääläinen henki ja veren ja torilla on pyöritty ja luuhattu. Niin, ja sitten ajeltu ympäriinsä. Niin sitten ne jotenkin lahtelaiset, anteeksi käytän termiä amis, mutta ne oli niin, että mulla oli jotenkin kotoinen olo siellä Lahdessa. Mä tiedän, mitä sä tarkoitat tällä. Eikö niin? Niin sitten tuntui jotenkin hyvältä se, että siellä on niinku jotenkin meikäläisiä. Tuntui kivalta, niin, mutta Lahti muuten vaikea paikka. Mutta asuin mä siellä ehkä 3 vuotta. Ja kävin senkin koulun ja valmistuin sitten 2014 sieltä. Alkoiko sulla työprojekteja olemaan jo sen lukion aikana vai kuinka ne siitä sitten alkoi pikkuhiljaa tuleen? No siis paljonhan mä tein mun veljelle koko ajan kaikkea ihan niin kuin lapsesta asti, mutta sitten ehkä mun oikeat työkeikat alkoi sitten mun ammattikorkeakoulun aikana, niin kuin siellä ihan vikoina vuosina. Et sitten, no mulle sanottiin paljon siellä Lahdessa juuri, että et tuu pärjään Suomessa, että toi sun tyyli ei tuu täällä toimia, että sun pitää lähteä Lontooseen tai Nykiin tai jonnekin. Ja sitten mä olin se, että no vittu, en ollut menossa, että ei pysty. Niin sitten mä jotenkin löysin ne artistit ja Sini Sabotage on semmoinen, hän on mun hyvä ystävä nykyisin ja me tutustuttiin ja hän on niin kuin ensimmäisiä artisteja, kenet mä kuvasin ja siitä hän tuli hirveä savotta, koska oli nännit ja oltiin vessanpöntöllä ja se oli sitä aikaa, mutta et siitä tuli ihan hirveästi sanomista ja sitten ne artistit niin kuin sitä kautta löytyi ehkä mun semmoiseksi näyttämöksi, että siellä mä pystyin kuvittamaan semmoisia asioita, mitkä ei ehkä ollut mihinkään sit muuhun mediaan toimivia. Kuinka monta vuotta tuosta about on tuosta Sini Sabotage? No se on siellä sitten ollut 2015, mä sanoisin, että se on niinku vuosi sen jälkeen, kun mä oon valmistunut. Joo. Niin sitten mun mielestä näin. Että mä muistan, että Iltalehti kirjoitti niistä nänneistä, Sinin nänneistä, ja me ei annettu nyt julkaista sitä itse kuvaa, vaan ne joutui linkkaamaan mun nettisivun. Ja muistan, että sen päivän aikana tuli 2,6 miljoonaa klikkausta mun nettisivulle, koska tissit kiinnosteli. Oliko tai mistä sä eksyit silloin Siniin, kun ette varmaan ollut sitä aikaisemmin kavereita ollut? No me tehtiin mun veljen kanssa Suosikille itse asiassa. Kaikkea tässä on tullut tehty, mutta mä olin Suosikilla hetken duunissa lehdellä. Ja me tehtiin semmoista niinku festariskuuppia, että me käytiin eri tapahtumiskuvaa julkiksi ja sitten niinku ottaa niinku klassiset kuvat, missä on sitten sellainen lyhyt kuvaus. Ja mä Sinin sitten tapasin Lahdessa tuolla Samerapeella. Varmaan ekan kerran tiesin kyllä jo sinne, mutta silloin hänen uransa oli starttailemassa, niin tietääkseni. Mutta niin sitten vaan puhuttiin sielläkin baarissa, että olisipa kiva tehdä jotain. Ja sitten se lähti siitä, että sitten me tehtiin ne kuvat ja siitä tuli sitten myllytys. Oliko susta ollut julkisuudessa sitä ennen mitään vai oliko toi ensimmäinen juttu, kun tuli Iltalehteen niistä? No olin mä siinä kohtaa jo artisteja niin kuin jotain tehnyt, mutta oli se tosi iso. Et se oli varmaan mun mielestä niin kuin kohuista, kun niitä on sitten ollut, niin ehkä ensimmäinen
Oliko se sellainen apua vai silleen, että mahtavaa? No ehkä siinä kohtaa se oli, no mä luulen, että levyyhtiö oli ainakin, että apua. Et kun ne oli silleen, että me ei haluta ulkomusiikillisia huomioita tavallaan, minkä mä ymmärrän, mutta sitten kyllä noi kaikki kohut omalla tavallaansa on aina haastavia osittain, koska ja sitten toisaalta taas ei, että kun mä tiedän itse, mitä mun teokset tavallaan kertoo, niin sitten jos mä siihen niinku uskon, niin mä en usko, että kukaan voi sitä niinku sanoa, että se on jotenkin väärin. Tietenkin ketään satuttamatta. Kyllä. Mutta noissa kun miettii, että kun sanoit, että kohut on aina tietyllä tapaa jotenkin haastavia, niin kyllähän tollaiseenkin voi silti jollain lailla vaikuttaa ne nuoruuden kokemukset. Että se voisi olla eri asia, jos olisit vaikka kasvanut ja syntynyt täällä Helsingissä, että mitenkä niin kuin tollaiset kohut. Ehdottomasti, ja sitten kun tietää, että niin kuin tuntuu tietenkin siinä, että sehän tuntuu aina itsestään suuremmalta kuin se on, mutta siitä mä oon niin kuin onnellinen, että ne kohut on liittynyt tavallaan mun työhön ja mun teoksiin, koska ne on ihan, ei se niin kuin ole täysin sattumanvarasta se mun tekeminen, mutta että kyllä mä oon käsitellyt ehkä sellaisia aiheita, mitkä ihmisiä niin kuin haastaa, ehkä jollain tasolla varsinkin siinä ajassa ja tietyssä ajassa, että ihmiset on sitten kokenut se jotenkin haastavana. Että kyllä mä näen, että jos sä haluat jotenkin haastaa katsojaa, niin kyllä sun pitää aina jotenkin ärsyttää myös niitä tai jotenkin aiheuttaa joku ärsyke, joka sitten herättää ihmisissä niin kuin vihaa tai ihastusta. Kyllä. Missä vaiheessa sulle syntyi tämä sun tyyli, mitä sulla on? Onko se lähtenyt sieltä ihan, no sä puhuitkin niistä paholaisista sun muista, mutta missä vaiheessa niin kuin vahvistui, tai onko se tullut jossain vaiheessa silleen, että hei, tää on se mun? No kyllä mulla on ollut varmaan niin kuin nuoresta asti semmoinen, että mä haluan maalata jotain sellaisia asioita, mitä ei ehkä sopisi sen ikäisenä vaikka maalata tai tehdä jotenkin aina silleen, jotenkin vastaan sitä peruskulttuuria. Mun mielestä se on ehkä taiteen tehtävä, että sä teet aina vastaan niin kuin jotenkin sitä tiettyä ilmapiiriä, mutta kyllä mulla on ehkä sitten, kun tosiaan mun veli tuli sieltä Nykistä, niin se toi mulle David LaChapellen valokuvaajan kirjan, niin hän on kyllä sellainen suuri vaikuttaja, mistä mä oon ehkä puhunut vähän liian vähän, niin se on semmoinen tyyppi, joka on paljon vaikuttanut mun ehkä semmoisen estetiikkaan, plus sitten se mun tavallaan drag-historia, kun mä paljon tuolla yökerhoissa pyörin niin kuin niiden dragien kanssa, niin sitten jotenkin se karnevalisoitu tosi kaunis ja jotenkin karnevalistinen estetiikka ja sitten se piilottaa taaksensa jotain tosi pimeää. Että kyllä mä oon niin kuin pimeydestä, tämmöistä niin kuin dark side-asioista ja kauhuelokuvista ja semmosesta ollut tosi kiinnostunut tosi nuoresta. Et mä muistan myös sen 90-luvun niin kuin satanismin kautta eri asia, mutta niin kuin saatanan palvelunta aallon, niin mä muistan, että lapsena mä olin siitä ihan tosi viehtynyt tai kiinnostunut ehkä enemmän. Että se oli vaikka yksi sellaisia asioita, mikä mua heti, että joku, joka poikkesi jotenkin siitä vastavirrasta ja taisteli niin kuin jotain vastaan. Oliko sä, tai muistaisin lukeneeni jostain lehtiartikkelista tai jostain, että sä oot just jo alaikäisenä ollut niin kuin Crystal Snow mukana noissa baarikeikoilla ja takahuoneessa, onko se ollut sellaista rajua menoa silloin vai? No on se aika raju, mutta kyllä mun veli on silleen kontrolloinut, että ei siellä ihan kaikkea tehty, mitä varmasti normaalisti. Että tällainen klubikulttuuri on aika hurjaa, mutta kyllä musta ihan täysjärkinen tuli ja mä koen sen tosi isoksi voimavaraksi ja se on mun niinku perhe ja se kasvatti mut tavallaan siihen ja että miten mä näen, mutta yksi asia, mikä mua harmittaa silloin, että mä en tajunnut valokuvata silloin. Mutta sitten tavallaan se on ihan kaunista, että mä en ole koskaan valokuvannut, että ne on jotenkin mun muistoissa ne tietyt hetket siitä, varsinkin siinä 16-18, että se oli sellaista villiä aikaa, että sit mun piti aina poistua tietenkin niiden keikkojen jälkeen ja ihan oikeasti poistuin. Ei siis mun veli ei antanut mitään saumaa, että voisin jäädä edes yhdelle, mutta hän oli niinku tosi tiukka siitä, mikä oli tosi hyvä, koska silloin mä olin myös töissä siellä, että mä en voi niinku sekoilla. Mutta toi on varmaan ollut niinku mahtava kokemus harvalla, tollaista on. Joo, en mä oikein maailmallakaan tavannut ketään. Et mä oon paljon räkeä tavannut ihan niin kuin sit maailmallakin ja paljon käyn aina. Yleensä jos reissaan, niin aina löydän kyllä homopaarit, koska siellä on niin kuin se mun perhe ja se yhteisö. Niin on tosi vähän tavannut tavallaan semmosia, joilla on selkeästi drag-äiti ja itse en tee dragia, niin se on semmoinen asia, mikä on tosi paljon siihen visuaalisuuteen vaikuttanut. Kyllä.
No missä vaiheessa sulla sit saatit noita valokuvia sinistä ja missä vaiheessa tuli sitten kun musavideot esimerkiksi? No sitten ne tuli mun mielestä, olikohan ne sitten 2000, pari vuotta sen jälkeen. Että sitten mä tein sen Julian vakavaa tein ekana. Olisikohan 2015 ehkä. Niin se on aika, siis ei siinä kauan mennyt, kun mä tein niitä stilleen. Ehkä pari, niin, whatever. Löysikö artistit sut näihin musavideoihin sitten sen aika nopeasti nuo levyyhtiöt sitten ottaa niinku hampaisiinsa ja sitten siellä ollaan siellä pyörässä, joka pyörii ja sitten jos sä haluat tehdä, niin tee. Mutta Universal oli semmoinen eka, joka oli se, että ne sai sen idea, että voisit sä ohjaa niinku jonkun musavideon tällä sun stylilla. Ja mä olisin, että totta kai ei voi olla niin vaikeeta. Ja ei siis ollut niin vaikeeta muka, mutta se kesti ne kuvaukset siis 21 tuntia, koska ei ollut vittu mitään haju, mitä on tekemässä. Mutta se oli ihan mahtavaa. Se oli niinku, että kyllä mä silloin jo tajusin, että se on ehkä semmoinen, mitä mä haluan tehdä. Mutta ei mulla siinäkään kohtaa ollut ajatusta, että mä haluaisin tehdä jotain TV-sarjoja tai mainoksia tai mitään sellaista. Että kyllä mä näin sen vielä tosi pitkään semmoisena niinku sivutuotteena siihen stillikuvaan, kun nyt taas mä näen silleen, että mä oon enemmän ohjaaja kuin valokuvaaja ehkä. Millainen sun päivät, tai no ehkä päivät on vaikea sanoa, mutta kuukausi koostuu just tuossa työrintamalla, että onko se just sitä ohjausta kaikista eniten ja onko ne niinku just musavideoit, TV-ohjelmia vai mitä ne niinku on? Se siis mä elän niin sellaista, että mä en tiedä mun elämästä mitään, siis 2 viikon päähän yleensä, tai ehkä kuukausi etukäteen, että mä tiedän milloin maksan vuokrat, mutta tällä hetkellä paljon mainoksia, kehitellään elokuvaa tai muutamiakin elokuvia ja sellaista, että ne on erilaisia ne päivät. Että tosi paljon moni ihminen hakee mulle työharjoittelun, älkää hakeko, koska mun elämä on maailman tylsintä. Mä joko istun ja kirjoitan tai sit mä oon setissä. Että settielämähän se on kiinnostavaa ja ihanaa, mutta se on sellaista. Ja sitten ehkä mulla tuli vielä yksi asia mieleen niin kuin tavallaan tuosta pikkupaikkakuntalaisuudesta, että mä oon niin kuin mun töissä käsitellyt myös sitä mun pienipaikkakuntalaisuutta tai tavallaan, että mä oon esimerkiksi just Kisun Ikävää videossa sekä Vesalan Mulle ei ole lapsuuden sankaria, niin mä oon niissä molemmissa käsitellyt tavallaan sitä toiseuden tunnetta. Niin kuin Ikävässä on esimerkiksi tämmöisiä lahtelaisia mopopoikia, jota oli sellainen parikyt ja sitten siinä on niin kuin käsitellään alkoholismia ja niin kuin, tavallaan semmoista vaikka meidän vanhempien sukupolven semmoista hiljaisuutta, jotenkin sitä vaienneisuutta ja semmoisia asioita, että koen, että se pikkupaikkakuntalaisuus on ihan myös siellä niin kuin mun ehkä ydinteemoissa, että mä oon tykännyt paljon tuoda niin kuin jotenkin ristiriitaa siihen niin kuin, tavallaan just tämä niin käsitys, että joku tulee ulkoavaruudesta tämmöiseen niin kuin hiljaiseen kylään ja se on tavallaan niitä tunteita, mitä on ehkä sitten myös itse käynyt lapsen läpi ja näin. No on sellaisia, mitä sä selitit justiinsa noista, mitä oot yrittänyt tuoda esiin tai oot tuonut niissä esiin, niin nyt varsinkin vielä kun avasit, niin ne on kyllä sellaisia, mitä itsekin tunnistan niistä sun töistä, että ne niin kuin välittyy kyllä katsojille niistä. Joo. Ja sitä ehkä tajuu myös monesti, kun sä teet jotain, niin sä et, varsinkin musavideo, kun se on niin silleen, jotenkin kiinnostava formaatti, niin sähän et tajuu oikein, mitä sä oot tekemässä. Kyllä. Tosi harvoin sä tajuut, mistä siinä on kyse. Ja esimerkiksi kun munkin töistä on paljon kirjoitettu niin kuin opinnäytetöitä ja esimerkiksi jotain, mun mielestä ihan graduja ja kaikkea niin kuin tutkittu mun tapaa tehdä, niin sit se on niin hienoa, kun ihmiset analysoi niitä duuneja. Mä oon silleen, että punainen väri tarkoittaa luultavasti. Ja sit mä oon silleen, että vittu, en ole miettinyt sekuntiakaan että ei mitään hajuu. Että ihanaa, että ihmisellä on aikaa tavallaan. Ja siitä se on varmaan niin kuin, sillähän se menee, mutta se on musta kiinnostavaa. Ja jos miettii just sun työprosessia, niin harva varmasti niin kuin tietää, miten nämä menee. Et mietitään nyt tällainen musavideo vaikka, eikö se Pete Parkkosen ollut vaikka sun se kohtaus? Oliko? oli. niin, jos miettii nyt vaikka sitä prosessia, niin
sä ensin kirjoitat siihen niin sen idean, miten se menee ja mitä sitten? No yleensä mä saan niin kuin levyyhtiöitä vaikka, että hei, että meillä on nyt Pete Parkkonen, jolla on tällainen biisi kuin Kohta sataa. Ja sitten ne lähettää mulle sen biisin ja sitten mulla saattaa olla, yleensä mä haluan kuulla sen biisin ennen kuin mä tapaan artistin, jotta mä voin puhtaasti niin kuin muodostaa siitä jonkun mielipiteen. Ja sitten sen jälkeen me niin kuin tavataan. Ja siinä kohtaa esimerkiksi Pete oli, että joo, että haluan olla niin kuin nyt esillä, jotenkin näin asettua näyttämölle. Ja sitten mä olin se, että okei, että kuinka esillä, että oletko alasti. Ja se olisi, että ei mitään ongelmaa, että homma selkeä. Sitten se niin kuin suunnitellaan tavallaan se koko käsikirjoitus siihen teokseen, hankitaan ihmiset, jotka siellä on, hankitaan kaikki asut, meiningit, tuotetaan niin kuin tavallaan se päivä silloin sitten, että milloin tämä tapahtuu. Ja vähällä rahalla, niin kuin musiikkivideot Suomessa tehdään, että siellä on niin kuin intohimo suuresti läsnä ja ihmiset on tosi upeita ja innostavia ja sille jotenkin haluaa tehdä ne yleensä, jotka niihin setteihin päätyy. Sitten me kuvataan se, mä yritän jotenkin nopeasti, sitten me kuvataan se, editoidaan se, fiksataan ääniä, sitten se tulee eetteriin ja sitten voi olla, että kukaan ei katso sitä, tai voi olla, että sitten katsoo miljoonaa ihmistä ja sitten tulee kohu, mutta niin. Mitä tällaisia isompia haasteita sä oot kohdannut noissa sun töissä tai jotain, tai onko joku paha moka, minkä sä oot vaikka tehnyt, mikä on päätynyt ihan videolle asti tai johonkin. Nyt kaikki katsoo sen jälkeen silleen, että toi on se moka. Puhut sä niinku musiikkivideosta vai ylipäätään? Ylipäätään. En mä tiedä, on paljon. Siis mä katon tosi harvaa mun teosta silleen, että tää on valmis. Et mä luulen, että se on vähän niin kuin vaikka maalaustaiteilijoilla sama. Että mä voin katsoa jotain teosta ja olla silleen, että tai sit voi käydä niin, että kun sä katsot pitkän ajan jälkeen jonkun teoksen ja saat olla silleen, että vau, että mä vihasin tätä kohtaa, mutta me ollaan tehty tää, koska tää itse asiassa solyy ja viekin tätä tarinaa tai tätä hahmoa jotenkin eteenpäin. Mulla on tosi vaikea. Siis setissä tapahtuu kaikenlaista. Siellähän voi tapahtua vaikka mitä ja se voi olla niin kuin todella stressaavaa. Mutta mulle ei nyt jotenkin tuu. Mä yritän miettiä, että onko mulla jotain mokia. Siis ainahan nyt tällaisia klaffimokia, että saattaa olla eri, tietsä, hanskat kuin näin. Ja ne on tosi perusjuttuja. Mutta ei tuu sellaista selkeää niin kuin jotenkin mokaa. Koska musta tuntuu, että luovassa työssä moka, niin kuin mä vihaan sitä, että moka on lahja, mutta että tavallaan moka on tosi, se voi olla tosi opettavainen ja se ei välttämättä näy sit ulospäin. Se voi näkyä siinä lopputuotteessa, mihin sä et ole tyytyväinen, mutta tavallaan se moka sit voi viedä sitä eteenpäin johonkin syvempään ja uuteen tavallaan tasoon myös. No ja jos ei tällaista yksittäistä mokaa tuu, niin tuleeko sulla mieleen joku sellainen, tai että mitä sä koet vaikka sun onnistuneimpana teoksena tai mikä on sellainen onnistunut hetki, minkä sä muistat sun uralta? No kyllä mulla niinku varmasti se, Vesalan mulle ei ole lapsuuden sankari, se oli 6 minuuttia pitkä musavideo. Se on ehkä ensimmäinen teos, missä mä pääsin näyttämään sitä mun intohimoa niinku vaikka tämmöiseen niinku skifimaailmaan, mitä mä oon pitkään kantanut sisällään lapsuudesta asti. Se on ehkä semmosia. Ja sitten koen, että ehkä myös sit, jos musavideosta puhutaan, niin Zara Larssonille on tehnyt 3 videoa, mikä on tosi mahtavaa, koska Zarakin on sen kokoinen artisti, että hän ei välttämättä tarvitsisi tällaisen kankaan pääläisenkaan tehdä, niin ehkä semmoinen, niin kuin, että sä koet onnistuvasti joku iso artisti niin kuin palaa sun luo myös. Ja silleen, että harvoin, niin kuin tavallaan mä en silti näe, että mikään työ voi olla täysin. Siis voi olla sellaisia, että se ei mene suoraan sun portfolioon, mutta mikään ei niin kuin paskaa, että sä opit aina kaikesta. Ja tämä kuulostaa niin kliseiset, mutta mun mielestä luovassa tekemisessä vaan, että kun sä et voi tehdä virheitä periaatteessa, niin silloin se sit niin kuin tavallaan, se vie sut aina uusiin ulottuvuuksiin. Kyllä. Miten sulla noi ulkomaan tuotannot tuli, haikse jotenkin itse tai teit sieltä töitä vai otettiinko suhun yhteyttä? No mä olin Lontoossa, silloin Adidas sponsoroi mua
aikoinaan, en muista vuotta, niin mä olin siellä semmosessa, missä ne niinku julkisti tämmöisen uuden lenkkarin. Ja siellä oli, Adidaksella oli silloin, että ne halusi tämmöisiä influenssereita, jotka on niinku luovia tekijöitä. Ja sitten siellä oli Ruotsista yksi ohjaaja, semmoinen nuori kundi. Ja me itse asiassa juteltu koko sen reissun aikana vaan sieltä sieltä hotellilta kentälle, ja Lontoossa se vitu reissu kestää niin kauan. Ja sitten mä kerroin hänelle, että mitä mä oon tehnyt, ja hän sitten otti diktaattoriin, tai hän oli diktaattorin kanssa tekemisissä, ja sanoi, että kai te tiedätte tämmöistä mimmistä Suomesta, että siellä on ihan sairas tyyppi, ja että tämä olisi niinku siistiä. Ja sitten mä hyvin nopeasti lensin sitten Tukholmaan, ja he halusivat kiinnittää mut sinne. Ja nyt mä oon yhä siellä, plus sitten Tanskassa mulla on kiinnitys myös, ja Saksassa. Eli se on niinku levyyhtiöllä se kiinnitys? Se on niinku tuotantoyhtiö, okay. Siis niinku, joka tuottaa filmituotantoja, mainoksia, musavideoita, pitkiä leffoja ja tälleen. Että ne on niinku sellainen. Ja sitten sama on tuolla Tanskassa on Kind Films ja Berliinissä Radical Media. Eli ne niinku periaatteessa myy mun palveluita. Ne on niin vähän kuin mun edustajia tai agentteja, jotka myy sit mun palveluita mainostuotantoihin. Miltä toi tuntui, kun pääsi ekaa kertaa vähän pois Suomen rajojen ulkopuolelle? Oli se iso asia. Oli se tosi iso asia ja tosi jännittävä, koska skaala on tosi, siellä on, Suomessa on kova kilpailu, varsinkin näinä aikoina, mutta ulkomailla on siis ihan sairas kilpailu, niin että miten sä pystyt sillä omalla tyylillä. Ja sitten kun on yleensä vielä sellaisia, että jos tehdään vaikka mainos, niin siinä on 3 ohjaajaa kisailee siitä työstä ja sä teet periaatteessa ne ilmaiseksi sen käsikirjoituksen ja siinä voi mennä tosi pitkiä aikoja. Ja ne voi olla niin kuin, mun varmaan pisimmät treatmentit voi olla 70-sivuisia, että sä kirjoitat tosi paljon sitä materiaalia. Niin ne on niin kuin verisiä kisoja, mutta sitten kun se voittaa, niin se on toki iso asia. Sano jotain sun tällaisia mainoksia, mitä nyt tää Vuokkoset. Niin, Vuokkoset on nyt mun viimeisin. Sen mä tein. Mitäs muuta? Nyt mä yritän, että mä en möläytä mitään, mitä mä oon nyt tekemässä tällä hetkellä. Mitäs muuta mulla kaikkea viime vuonna? Mä oon tehnyt kaikkea ihanaa perinteisempääkin mainontaa. Mä tein Oivariinia, Valio, mitäs muuta, niin Fatseria, mitä kaikkea mä oon tehnyt apua. Tää on just tällaista, kun on kaikki uudet projektit päällä, niin en mä muista mitään, mitä mä oon tehnyt. Mä tein Boltille, se kuljetusfirmalle, tämmöisen niin kuin naisten, jossa haastatellaan naiskuskeja ja kuinka naisista on niin stereotyyppisiä käsityksiä ajajien tai kuskeina. Mutta niin, kaikkea niitä. Mun nettisivuilta voi mennä kurkkiin, mitä siellä on, mutta... Noissa ulkomaan tuotannoissa, kun on isoja julkisuuden henkilöitä mukana, niin pääseekö ihan heidän kanssa, tai siis varmaan keskustelut ihan heidän kanssaan siellä, vai onko se aina, että heillä on joku edustaja siinä, kelle sä puhut? Ja... Ei, kyllä mä aina puhun suoraan, koska ohjaaja on kuitenkin se niin kuin johtaa sitä koko tuotantoa. Eli sit siellä voi olla vaikka 100-200 ihmistä sun niin kuin alaisia ja yksiköitä, joita sä johdat. Niin kyllä se ohjaaja on tavallaan se, niin kuin, joka kaikille esiintyjille ja näyttelijöille esimerkiksi antaa ne ohjeet niin kuin ihan kaikissa elokuvissa ja muutakin. Että se henkilöohjaus on yksi sellainen asia, mikä on niin kuin, ja sitä ei oikein pysty tekemään. Siis kyllä sitä etänäkin pystyy tekemään, mä oon kokeillut parin filmin kohdalla, mutta se on vaikeeta. Mutta silleen kyllä käyn itse ne keskustelut heidän kanssa. Mielenkiintoista. Onko Suomessa ja vaikka Ruotsissa, niin onko jotain eroja? Huomaanko niin kuin ihmisten käyttäytymisessä tai ennakkoluuloissa? Pitääkö mulla kuinka rehellinen? No mieluusti. No ruotsalaiset, niillä on aina tylsiä bileitä. Musta suomalaiset parempi juhliin niin sen kuvausten jälkeen tai Karon kanssa. Ei. Aika paljon samanlainen mulla koen, että niin kuin kaikissa skandi tavallaan maissa tai Pohjoismaissa on silleen yllättävän samanlainen työkulttuuri, että me ollaan hyvin säntillisiä. Mutta sitten kun lähdetään kuvaamaan vaikka Bulgaria, Slovenia, okei, siellä on tosi kova, siellä tehdään paljon elokuvia, että vaikka Renny Harlin on tehnyt siellä paljon elokuvia, että siellä on tosi osaavaa tiimiä, mutta tavallaan luova ja taide, sä et saa sitä niinku taiteellista ryhmää sieltä niin hyvin, että sit pitää lennättää tyyppejä. Että siellä ehkä huomaa semmoisia, ja siellä on hyvin maskuliininen se, että enkä kertaa, kun mä menin vaikka Sloveniaan kuvaan, niin siis silleen, että ne katsoi mua ihan järkyttyneen, siis että säkö se ohjaaja oot. Että oli ihan silleen, ja sitten mä en välitä siitä, mutta että sitten saattaa tulla semmoisia, että kun sä johdat ihmisiä, että ne ei halua ottaa vastaan sulta käskyjä. Tai vaikka Saksassa tehtiin Hampurissa, kuvattiin Reeperbahnilla pari päivää, niin sitten tavallaan
siellä esimerkiksi se oli, Reeperbahn on sillä tavalla katu, mikä on vilkas ja siellä pitää tuntea, niin meillä oli esimerkiksi tämmöisiä niin kuin Bandidos-miehiä, jotka sitten oli toimi meidän vartijoina, koska sun pitää tuntea ne ihmiset siellä kadulla. Mä muistan, kun mä ekan kerran näin nämä meidän vartijat, niin ne katsoi silleen, okei. Et sä ja sitten meillä oli niinku himmeet setit ja meillä oli siellä itse asiassa, se oli mahtavaa, meillä oli valaisijana Helmut, en muista sukunimeä, mutta joka on esimerkiksi työskennellyt Tarantinon kanssa ja Wes Andersonin kanssa. Ja että on tavallaan niin kuin, että, ja mä muistan, kun hän kysyi multa silleen, että hei Viivi, että se näytti sitä katua, että ootko sä miettinyt tätä? Niin kuin tämä jotenkin näyttää näistä. Mä olisin, että mitä vittua se kysyy, että miten Tarantino vastaisi tähän nyt? Ja sitten mä vaan mietin, että no, mun mielestä se on aika hyvä tolleen. Sitten mä olisin, että sama. Ja se tarkoitti siis sitä koko katua. Että miten me halutaan, että se valaistaan. Ja en mä ikinä valaissut koko katua. Siis sillä tavalla on nyt Suomessakin. Mutta silleen, että se tarkoitti sitä koko Reeperbahnia. Sitten mä vaan se, että jaha. Että kyllä sitä on uskomatonta, että sä pääsit tekemään ihmisten kanssa, jotka on tehnyt vaikka Tarantinon, joka on hyvin silleen kaikille tunnettu ohjaaja esimerkiksi, niin että hänen kanssaan. Ja sitten ja mahtavia puvustajia. Kiva name-droppailla, mutta just jotka on tehnyt vaikka jotain House of Dragonin nyt ekaa kautta puvustanut. Ja tällaisia asioita, että sitten kun sä pääset lähelle sitä, että ihmiset haluaa tulla, koska he myös valitsee. Heille tarjotaan työ ja he valitsee tulevatko. Niin kyllä mä oon tosi onnellinen, että on jotenkin, että ihmiset haluaa tulla mukaan tekemään töitä. Joo, että on sellainen näkemys. Ihan niin kuin, että sua todellakin arvostetaan ja sun työtäsi arvostetaan. Se on ihanaa. Onko sulla ollut ikinä mitään, just kun sä sanoit, että joissain maissa ei niinku naista ehkä niin arvosteta, niin onko sulla tullut ikinä töissä vaikka mitään vaaratilanteita tai sellaisia inhottavia tilanteita vastaan? No on aika paljon. Että, no ensinnäkin setissä on tullut ehkä sellaisia niin kuin epämiellyttäviä tilanteita, jos joku ei ota muuta käskyjä vastaan. Niin se on ollut tosi inhottavaa, mutta sitten ehkä tämmöisiä niin kuin karonkka kautta tilanteita, että kun on nuori nainen ja ihmiset saa alkoholia, niin kyllä mä oon sillä tavalla kokenut aika paljon, niin kuin, että mun kehoa on vaikka kosketeltu. Ja se on jännä, että kun mä olen naisohjaaja, niin silti sitä mun positiota ei tavallaan kunnioiteta niin kuin siten vaikka kun joku olisi miesohjaaja, vaan sen takia, että mä oon nainen ja mä oon tietyn kokoinen tai tietty habitus, niin sitten ihmiset kokee, että ne voi koskea mua jotenkin. Ja se ei ole ensimmäinen eikä viimeinen kerta. Kyllä. Ja varsinkin maailmalla. Niin tapahtuuko tätä myös Suomessa? Suomessa jonkun verran jotain, mutta kyllä se on... Tai ehkä ihmiset on niinku enemmän silleen, varsinkin Suomessa nyt ehkä enemmän silleen, että ne on vaan vähän liian tuttavallisia ja ehkä liian niinku alhaalla, tiedätkö, jotenkin käsi. Yeah. Et näin, mutta et sitten on ollut semmoisia, että on onnekas silleen, että ei ole tapahtunut silleen mitään semmoista, mikä olisi niinku totaalisesti mua satuttanut, mutta kyllä se aina semmoinen niinku oman intimiteetin ja kehorauhan jotenkin rikkoo. Ja sitten myös se, että mä oon asemassa, missä mä haluan olla. Ja sitten jos ei sitä kunnioiteta, jos ei mua kunnioiteta niin kuin tavallaan johtajana, niin kyllä mulla menee vitusti tunteeseen. Että kyllä mä sitten näytän sen niin kuin pahankin ootko sä mielestäsi niin kuin sellainen hyvä johtaja? En mä tiedä, sun pitää kysyä mun alaisilta, voidaan soittaa. Ei. Mutta joo, mä koen olevan aika reilu. Mä oon aika tiukka. Mä oon tosi vaativa mun niin kuin taiteelliselle tiimille, eli maski, lavastus, niin kuin kuvaaja. Että mä oon heille hyvin vaativa, koska mun on niin kuin se tietty visio ja mä en niin pääse sen yli. Että kyllä mä oon tosi vaativa johtaja, mutta sit mä pyrin kyllä luomaan semmoisen ilmapiirin, että kaikilla olisi niin kuin hyvä olla. Ja että siellä olisi niin kuin jotenkin sananvapaa myös siihen, jos se ei ole hyvä olla. Onko sulla joku vakitiimi, mitä sä aina käytät? Mulla on paljon. Mutta on mulla sitten niinku ne tykkää vielä tulla sulle. Niin, yhä uudestaan. Niin. Mutta sitten mulla on niinku tietenkin kaikki kuvaajat esimerkiksi ei sovi kaikkiin juttuihin, että sitten mä vähän vaihtelen niitä. Joo. No, mitä sulla on tällä hetkellä? Onko jotain, mitä sä pystyt niinku sanomaan ääneen, jotain projekteja? No, nyt me ollaan tosiaan kehitelty, me oltiin Kanadassa nyt, me ollaan kehitelty sellaista Helsinkiin sijoittuvaa vampyyrielokuvaa, niin kuin kauhu, mitäköhän se olisi, kauhu, trilleri, draama.
Sitä me ollaan kehitelty, sen nimi on Blood, the Devil in Helsinki, ja se olisi niin kuin kansainvälinen elokuva, mihin me nyt yritetään saada rahoitusta. Me oltiin Kanadassa pitchaamassa sitä nyt heinäkuun lopussa, ja pyritään saamaan siihen, tarvitaan vaan enää 3 miljoonaa. Kenen kanssa jos kellään on rahaa, niin please. Niin saa soittaa. Mä teen sellaisen tuottajien kanssa kuin Aleksi Hyvärinen ja Mika Pajunen, ja meillä on siinä sellainen teksasilainen kirjoittaja kuin Howard Protchki, ja sitten meillä on vähän kerättyä meidän niin kuin taiteellista työryhmää, Minttu Vesala ja näin, mutta sitä kehitellään nyt, ja mä menen ensi viikolla sitten täällä Helsingissä on Finnish Film Affair, mikä on myös tämmöinen niin kuin elokuvafestivaali täällä, missä me mennään niin pitchaan sitä elokuvaa, ja siellä on rahoittajia ja erilaisia toimijoita, jotka voi sitten olla, että vitsi, että kuulostaa ihanalta, että voidaanko miettiä yhteistyötä. Onko nuo rahoittajat sitten niinku sekä yksityishenkilöitä voi olla, mutta sitten myös niinku jotain yrityksiä, yhdistyksiä? Joo, yrityksiä ja yhdistyksiä, ja sitten niin kuin esimerkiksi on oppinut tässä nyt, vaikka en kokonaista pitkää elokuvaa ole vielä tehnyt, niin myös tämmöiset niin kuin kollaboraatiot maiden välillä. Eli jos me mennään Tallinnaan tekemään, niin Tallinnan tavallaan se vähän niin kuin Business Finland-tyyppinen, niin, tai mä en tiedä mikä se on se termi, mistä se niin kuin raha tulee, mutta sä voit sitten saada tämmöisiä kompensaatioita, koska jos sä kuvaat tietyssä maissa, tai että jos mulla on vaikka puolalainen kuvaaja, niin me voidaan saada Puolasta myös rahoitusta niin kuin tavallaan. Mutta ei siitä en tiedä siitä vielä tarpeeksi, mutta koko ajan opin sitäkin enemmän. Jos te saatte nyt kaikki nuo rahoituskuviot maaliin ja tälleen, niin koska tällainen tuotanto olisi esimerkiksi sit elokuvissa katsottavissa? No mä luulen, että se olisi sitten, että todennäköisempää olisi niinku 26, vuosi 26, että ne on tosi pitkiä projekteja. Ja sitten se olisi tosiaan mun ensimmäinen pitkä elokuva. No toivottavasti te saatte siitä. Mäkin toivon, koska siinä on, mutta toki tässä on muutakin kehitteillä ja mainoksia ja ollaan itse asiassa, niin kuin, tai ei me olla edes mun veljen kanssa puhuttu, mutta mä oon haaveillut kyllä sellaisesta, että mä haluaisin hirveästi, jos joku Kankaanpääläinen toimija kuulee, niin mä haluaisin hirveästi siis kesäleirittää lapsia, että mua kiinnostaisi opettaa taiteen tekemistä, niin kuin valokuvaa, niin kuin tai ehkä nuorille lapsille. Ei liian hyläasti. Ei vaan voi olla sekin, jos ihmiset on kiinnostuneita ja motivoituneena. Mutta mua kiinnostaisi tosi paljon. Ja mä uskon, että mun veljeä myös, että olisi tosi kiinnostavaa opettaa niin kuin nuoria, koska mä näen, että meidän Kankaanpäästäkin on paljon taiteilijoita lähtöisin. Esimerkiksi Kankaanpäästä, niin tavallaan sellaiset niin kuin merkittävät aikuiskohtaamiset ja semmoisen tietyn taideilmapiirin luominen olisi niin kuin mahtavaa mahdollistaa, että mä esimerkiksi just mun siskon tyttären, mun kummitytön kanssa kuvaan vuosittain tämmöiset kuvat ja me yhdessä ja me stylataan ne yhdessä ja tehdään ne niin kuin tavallaan ammatillisesti niin kuin minä teen ja hän on siinä munkaan luova pari. Ja me tehdään ne yhdessä, niin joku tämän tyyppinen, että mä huomaan, että se antaa hirveästi lapsille, varsinkin tässä ajassa, kun me ollaan paljon somessa, on pädiä ja sellaista, niin olisi ihanaa avata tavallaan myös lasten luovia, että se kiinnostaisi tosi paljon. Ja se on ihan niin kuin, en ole siitä kenellekään puhunut, hyvä jos veljeni tietää, mutta pakotan hänet. Mutta siis toihan olisi ihan mahtava niin idea, koska tollaista ei varmasti, niin kuin varsinkin just kun miettii valokuvausta tällaista, niin ei sellaista taida olla. Ja sitten vielä tuollaisessa kesäleirin muodossa niin kuin muutama viikko vaikka. Se olisi niin mahtavaa. Niin, olisi kyllä ehdottomasti kannattaa tällainen, kyllä mä luulen, että joku taho sieltä Kankaanpäästä niin. lähtee. Ja sitten tavallaan se, että pystyisi niinku niitä omia oppeja eritoten nuorille ja lapsille antamaan. Kyllä. Niin kuin sillä, että voi antaa niitä avaimia, mitä on itse saanut ja itse jopa kaivannut sitten jossain kohtaa myös. Että sitten kun sä saat semmoisen merkittävän niin kuin kokemuksen, niin sitten se voi just olla se hetki, että sä oot silleen, että okei, tää paikka on ehkä mulle, vaikka tää on ihana paikka. Että mun on niin kuin kokeiltava siipeä jossain muualla tai että uskallat lähteä kokeilemaan jotain niin kuin maalaamista tai valokuvausta tai jotain muuta luovaa, vaikka ympärillä joku muu ei kokeilisi tai jotain sellaista. Että Kankaanpää on sillä tavalla mulle rakas ja kaunis paikka niin kuin yhä ja se tulee koko ajan niin kuin rakkaammaksi ja se on myös tosi inspiroiva paikka. Että vaikka mä oon ollut silleen, puhuin tästä mun nuoruudesta silleen vähän ränttäsin, niin silti mulla tulee niin kuin yhä kyyneleet silmiin jotenkin ajatellessaan sitä, että mä oon saanut kasvaa niin kuin Ruokojärven rannalla ja mä oon saanut niin kuin olla siinä ympäristössä ja hyvin niin kuin,
onnellinen siitä, mitä kaikkea se on mulle myös tarjonnut, että mä koen, että pikkupaikkakuntalaisuus se on ehdottomasti vahvuus, että me ollaan erilaisia, me ollaan niin kuin erityisiä ja siinä on joku tietty yhteisöllisyys ja heti kun sä näet jonkun, niin siitä tulee semmoinen, että sä heti ymmärrät, jos jollain on se pienen paikkakuntalaisuuden kokemus. Kyllä. Ja silleen, vaikka ei mekään mitenkään silleen tunneta toisiamme, nyt tiedetään toisemme ja tälleen, niin nytkin kun sä tänne tulit, niin heti tulee sellainen lämmin olo, että hei, tuttuja ja halaa. Ja todellakin. Ja mehän ollaan tosi siis Kankaanpäähän on tosi tunnettu monesta syystä, kyllä, varsinkin viime aikoina. Ja mä huomaan, että artistien keskuudessa ihmisethän tietää tosi paljon niin kuin Kankaanpään sekä hyvässä ja huonossa. Ne sanoo aina, että hurja keikkapaikka. No Siili Joonas Kymäläiselle isot niin kuin myös silleen hyvässä, että se on ottanut paljon sinne nuoria tekijöitä ja että Joonas on kyllä tehnyt hyvää työtä siinä, mitä hän on niin kuin nuorten, erityisesti niin kuin rap- ja hip-hop-genren edustajia niin kuin sillä tavalla päästänyt esiintymään, kyllä, lavoillensa ja nähnyt jotenkin potentiaalia. Kyllä. Ja tuntuu, että siellä on aina, ja sitten hetki menee, niin on koko kansan huolilla. Niin kuin ja joku IVGkin hän on esiintynyt Siilissä hyvin varhaisessa vaiheessa ja kaikki on esiintynyt, että ketä mä äijätän, että mikä tämä juttu on. Että myös tämän tyyppinen kulttuuri, että ehdottomasti siis sanon, että myös Siili ja koko Siilin historia niin on mulle tosi tärkeä ja voisin puhua siitä oman podcastini, että mitä kaikkea siellä on tullut tehtyä, mutta se on mulle myös tosi semmoinen kotipaikka. Kyllä. No tähän loppuun vielä lyhyesti, että mitä tulevaisuuden haaveita onko? No mulla oli just se kesäleiri, että voi soitella, mutta en mä tiedä. Mä oon nyt paljon oleskellut tuolla Tokiossa, Kööpenhaminassa, kun mun puoliso on tanskalainen, niin mä oon ollut siellä paljon, niin mä en yhtään tiedä. Mä ehkä haluaisin tehdä sen elokuvan, sitten mä haluaisin ehkä vaan niin kuin olla. Ja sienestää, kävellä ja sitten paljon viettää mun perheen kanssa aikaa ja uida avannossa. Se on uusi juttu, avantojengi. Sun pitää kesällä käydä Venesjärven avannolla. Joo, se siellä kiinnostaa, koska... Ootko käynyt siellä? En, mutta mä oon kyllä siinä meidän omassa rannassa käynyt. En ole käynyt edes tuolla Rivieralla, mutta mulla on lähtenyt tää avantojengeily niin kuin täysin lapasesta. Että mun pitää käydä siellä Venesjärvellä, mutta muistakaa ihmiset uida, mennä metsään. Kyllä. Ja kuunnella tätä podcastia, koska kylillä puhutaan luultavasti paskaa musta, moi. Mutta joo, kiitos kun kuuntelit. Kiitti, että pääsit vieraaksi. Oli ihana. Podcast on Euroopan unionin osarahoittama.